Miten saadaan pakkasta ilman sähköä, jos sähkö sattuu olemaan poikki? Pakkanen saadaan aikaan, jos on käytettävissä lunta ja suolaa. Pakastettavan astian tai esineen ympärillä laitetaan lunta, jossa on suolaa seassa. Ja sitten annetaan olla jonkin aikaa, niin lämpötila siinä suolan ja lumen seoksessa laskee sinne alle 15 astetta, noin lähelle 20kin voi mennä. Tarkkaa seossuhdetta en nyt mene sanomaan, mutta tämä toimii. Tällä konstilla muuten roomalaiset tekivät jäätelyä aikoinaan. Hakivat vuoristosta lunta ja sitten käyttivät suolaa ja saivat sen sitten jäätymään.